Hei tähdet! Tässä olemme jälleen, tällä kertaa kuitenkin melko huomattavalla videoviestillä. Työskentelemme peräti 138 eri kansallisuuden edustajien kanssa. Valitettavasti kaikki eivät puhu hollantia hyvin tai joskus ollenkaan. Ja haluamme toimittaa tämän viestin jokaisen äidinkielen kautta. Ja sitä varten olemme tehneet 10 versioita tästä videosta. Ja käytämme siihen tekoälyä toivottavasti eri tavalla ja paremmin. Lähestyessämme vuoden loppua haluamme ehdottomasti ilmaista arvostuksemme työstänne päivittäin. Teidän sitoutumisenne ja omistautumisenne kotiapulaisena on meille ja tietysti myös asiakkaillemme korvaamatonta arvoa. Olemme erittäin kiitollisia työstänne. Arvostuksemme osoituksena varasimme pienen lahjan jokaiselle teistä tunnustuksena päivittäisestä työstänne. Toivomme myös, että tämä on erittäin hauskaa jokaiselle teistä. Se on Atelier Ribulin hajuelämys. Tämä lahja edustaa kiitollisuuttamme teitä kohtaan ja korostaa tärkeyttä, jonka annamme jokaiselle organisaatiossamme työskentelevälle henkilölle. Kyllä, ja siinä ei vielä kaikki. Meillä on vielä toinen tärkeä ilmoitus. Kiitos väliaikaisesta hallituksen tuesta voimme tarjota teille ostovoiman lisäbonuksen. Ostovoiman bonus on tunnustus tärkeästä roolistanne kotitalousapuna yhteiskunnassa ja meidän luonamme. Hallitus on päättänyt, missä määrin se voi palautua työntekijöille, ja olen erittäin iloinen voidessani ilmoittaa, että olemme varanneet teille enimmäismäärän. Tämä palkkio ilmestyy pian, muutaman päivän kuluttua, Edenred-kortillenne ja se liittyy suoritettuihin tunteihinne. Joten maksu vaihtelee henkilöstä toiseen ja saatte jokaisen sähköpostin, jossa on tarkka yksilöllinen summa. Mahdollisesti vastaanottamanne enimmäisnettomäärä on 250 euroa tai 50 euroa. Vau! Tarkat tiedot seuraavat vielä, mutta halusimme tuoda teille tämän positiivisen uutisen. Juhlapäivien ja tulevaisuuden odotusten myötä toivomme, että tämä lisäetu tulee tarpeeseen. Toivotamme teille hyvää joulua ja hauskaa aikaa tämän ansaitun bonuksen kanssa.